Tervetuloa uuden videon pariin. Mä olin tässä aamukahvilla ulkosella ja kirjoittelin tuossa Fortumin ja Uniperin tapauksesta pientä käsikirjoitusta videolle. Ja mä päädyin sitten siihen, että no kuvataan nyt sitten tässä ulkona, kun mulla siihen nykyään mahdollisuus on tällaisen hienon mikrofonin ansiosta. Niin keskustellaan siis Fortumin ja Uniperin tilanteesta. Ja Uniper ja Fortum on tässä viime viikkoina ollut tosi paljon uutisissa. Toki siinä välissä keskusteltiin vähän siitä mursusta, joka oli löydetty rannalta, rest in peace, tämä mursu. Mutta tosiaan Uniperin kertotaan tekevän jopa 1,5 miljardin euron tappioita kuukausitasolla. Ja kuulemma uutisten mukaan tämän tulee maksamaan suomalaiset veronmaksajat. Mistä tässä nyt oikein on kyse? Minkä takia suomalaiset veronmaksajat maksaa siitä, että Saksassa oleva yhtiö on isoissa vaikeuksissa? Ja paranaiko tilanne nyt, kun perjantaina saatiin pelastuspaketti, minkä kautta Saksa ostaa Uniperista 30% sekä tarjoaa reippaat määrät rahoitusta tuon toiminnan jatkamiseksi? Mutta lyhyt muistutus kuitenkin ennen kuin lähdetään keskustelemaan itse aiheesta, niin descriptionista löytyy linkki, jonka kautta saat ilmaisen osakkeen Trading212-palvelu, mitä mä itekin käytän. Sen lisäksi pistä siitä alhaalta tykkäysnappi pohjaan ja kanavatilaukseen, jotta sä et missaa tulevia videoita. Mutta alkuun taustaa nyt Fortumista ja Uniperista. Fortum on siis varmasti kaikille tuttu yritys ja se on Suomen valtion enemmistöomistama energiakonserni, energiayhtiö siis, ja tosiaan Suomen valtio omistaa tästä 51%. Suurimmat alueet Fortumin liikevaihdon mukaan nykyään on Saksa, Länsi-Eurooppa, Iso-Britannia sekä Pohjoismaat. Ja toi Saksa ja just Länsi-Eurooppa on tullut isoksi sen takia, koska vuonna 2019 Fortum teki päätöksen ostaa Uniperista enemmistöosuus. Siinä kohtaa Fortum omisti Uniperista jo 47%. Mutta kaupan myötä tosiaan omistettiin sitten enemmistöosuus ja siitä tuli samalla sitten Suomen suurin yritys sekä yksi Euroopan saastuttavimmista yrityksistä. Ja tämä Uniper-kauppa ei todellakaan ollut mikään pieni juttu Fortumille, kun esimerkiksi viime vuonna Q1 Uniper nosti Fortumin tuloksen yli 1 miljardiin euroon, eli siis ne teki voittoa yli 1 miljardi euroa viime vuoden Q1, kun sitten taas vuotta aiemmin se voitto oli ollut noin 400 miljoonaa. Toki Uniperin kauppa ei myöskään ollut mikään pikku diili, vaan siitä maksettiin noin 7 miljardia euroa. Mutta tosiaan tänä vuonna 2022 taas tämä Uniperin meininki on muuttunut, eli viime vuonna tehtiin ainakin jossain kohtaa niin tosi hyvää voittoa, oli hyvä meininki, myytiin paljon energiaa ja oltiin yksi Euroopan isoimmista energiayhtiöistä, mutta tänä vuonna kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin tilanne muuttui aika isosti. Ensinnäkin se vaikutti siihen, että raaka-aineiden hinnat nousi, koska niitä ei enää saatu niin paljon Venäjältä ja sitten piti ostaa sitä muualta, niin ne kaikki rupesi nousemaan. Sitten sen lisäksi on tehty alaskirjauksia sieltä Venäjällä olevasta liiketoiminnasta ja muun muassa Uniper teki melkein 1 miljardin euron alaskirjauksen tuohon Nord Stream 2 kaasuputkeen liittyen. Eli Uniper oli ilmeisesti lainannut tälle Nord Streamia rakentavalle yhtiölle noin 600 miljoonaa euroa ja siitä lainasta oli saatavana yli 300 miljoonaa vielä korkoja. Eli loppujen lopuksi tämä koko alaskirjaus oli noin 987 miljoonaa euroa. Ja tämä Nord Stream mukaan laskettuna, niin vuoden 2022 ensimmäinen kvartaali toi Fortumille noin 2,8 miljardin euron tappiot. Ja muistellaan nyt sitä viime vuotta, kun tehtiin 1 miljardi euroa voittoa, niin vähän erilaisista kvartaaleista on kyse. Mutta jos nämä ongelmat tuolla Uniperilla ja Fortumilla olisi jäänyt tuohon ekaan kvartaaliin, niin homma olisi varmaan ihan hyvä. Mutta vuoden edetessä kaasun kasvanut hinta on yhä entisestään kasvattanut Uniperin ongelmia. Ja varsinkin Uniperin ongelmia, koska iso osa sen liiketoiminnasta liittyy just kaasun myymiseen ja sen tuomiseen Venäjältä. Ja Uniperin kaasuongelmat on ollut varsinkin iso uhka Saksalle, jossa Uniper on isoin venäläisen kaasun omistaja, mutta oikeasti niitä isompia ongelmia odotellaan vasta talveksi, koska silloin tietenkin lämpötilat laskee ja on pakko lämmittää taloja. Nyt Saksassa muun muassa tehtiin viikonloppuna päätös, että kaikkien julkisten tilojen aulat ja käytävät ja yritysten aulat ja käytävät, niin niiden lämmitys tullaan lopettamaan, koska sillä säästetään kaasua. Tämän lisäksi myös päätettiin, että kaasuvarastoista ei saa käyttää kaasua, mitä muun muassa Uniper on tässä viime viikkoina joutunut tekemään. Ja alkuvuodesta Fortum antoi Uniperille noin 8 miljardin euron lainan, mikä on käytetty tässä kohtaa jo kokonaan. Kaasun hinnannousu on iskenyt siis Uniperin kukkarolle todella pahasti. Mutta Uniperin tilanteen näin pahasti oikeastaan on vienyt se, että kaasujen hintojen nousua
ei olla voitu laittaa asiakkaiden maksettavaksi, koska Saksa on nimittäin kieltänyt sen, että Uniper ei voi nostaa aiemmin sovittujen kaasutoimitusten hintoja, jotta kuluttajat, eli siis Saksan kansalaiset, eivät joudu energian hintojen nousun takia pulaan. Ja tämä meinaa sitä, että Uniper on itse maksanut omasta pussista sen nousseiden kaasun hintojen tuomat lisäkulut, ja tämä on sitten vienyt siihen tilanteeseen, että Uniper on tehnyt jopa 50 miljoonan euron päivätappioita, mikä olisi kuukaudessa se 1,5 miljardia euroa, eli ei yhtään ihmetytä se, että vuoden alussa saatu 8 miljardin euron laina on jo käytetty loppuun. Ja sitten kaasuun meneviä kuluja on entisestään nostanut se, että Venäjä on tuonut yhä vähemmän kaasua Eurooppaan. Vieläkin sieltä tulee kaasua, mutta sieltä tulee paljon vähemmän. Ja tämä meinaa sitä, että Uniperin on täytynyt ostaa se kaasu jostain muualta. Ja koska kaikki muutkin haluaa ostaa sitä kaasua nyt sieltä muualta, niin sen hinta siellä markkinalla on sitten taas korkeampi. Eli kaasu, minkä ne on jo myynyt, ne joutuu nyt ostamaan sen sitten muualta kalliimmalla ja tästä tulee sitten hirveitä tappioita. Mutta minkä takia tämän saksalaisen energiayhtiön ongelmat olisi suomalaisten veronmaksajien maksettava? No lyhyt vastaus on se, että koska Fortum omistaa Uniperin, eli siis Uniper on Fortumin tytäryhtiö, ja Fortumin enemmistöomistaja on Suomen valtio, eli sitä kautta myös suomalaiset veronmaksajat. Sitä kautta Suomen valtio on jollain tasolla vastuussa Uniperista, tai ainakin ottaa takkiin sit siinä kohtaa, jos Uniper kaatuisi. Ja tämän lisäksi suomalaisia koskettaa myös tosi vahvasti se, että jos ja kun Uniperin tilanne pitkittyy, nämä vaikeudet jatkuu, ja tulee heijastumaan sitten myös Fortumin tulokseen, koska Fortum omistaa tämän, ja siellä kaikki alaskirjaukset, mitä esimerkiksi Uniperilla tehdään, niin ne tehdään myös Fortumin tuloksesta, ja Fortum on ollut tosi iso osinkojen maksaja. Viime vuosina Fortum on maksanut keskimäärin noin 1 miljardin euron osingot vuositasolla. Ja tämä meinaa sitä, että Suomi on saanut tästä noin puolet. Niin tämä meinaa sitä, että Suomen valtio saa noin 500 miljoonaa euroa osinkoja vähemmän. Esimerkiksi vuosien 2012 ja 2021 välillä Suomen valtio sai Fortumilta osinkoina noin 5 miljardia euroa. Ja tämä meinaa sitä, että tuo 5 miljardia euroa meillä on vähemmän käytettävänä. Nyt tämä raha sitten täytyy saada jostain muualta, muun muassa ottamalla lisää lainaa tai nostamalla veroja. Ja nämä asiat sitten tietenkin näkyy myös meidän kansalaisten kukkarolla, varsinkin jos mennään sillä verojen korottamismenetelmällä. Ja sitten lisäksi kaiken kaikkiaan Fortum on sijoittanut Uniperiin jo sen 7 miljardia, millä ne osti sen alun perin, ja sitten sen lisäksi alkuvuonna se 8 miljardin euron laina. Saa nähdä, että riittääkö tämä pitämään yhtiön pystyssä, vai joutuuko Fortum esimerkiksi kaivamaan omasta pääomastaan taas lisää lainattavaa Uniperille ja miten tämä homma tulee jatkumaan. Jos Fortum joutuu ottamaan omista taskuistaan lisää rahaa, niin se tulee näkymään vaan pidempinä ongelmina myös Fortumilla. Mutta tosiaan, niin kuin mä mainitsin, niin viime perjantaina saatiin ensimmäinen tukipaketti kautta ratkaisu tähän asiaan. Ja meidän suomalaisten kannalta tämä oli ihan hyvä tukipaketti, mikä perjantaina saatiin. Nimittäin niin kuin oli spekuloitu, niin Saksan valtio tulee ostamaan Uniperista osan. Ja tämä osa on 30%. Tämä Saksan valtion tekemä ostos pienentää Fortumin osuuden tässä yhtiössä 56%, eli yhä Fortum on enemmistöomistajana, tämä pysyy yhä Fortumin tytäryhtiönä. Ja tämä ostos tehdään sillä tavalla, että merkitään uusia osakkeita, ja osakkeet Saksa saa ostettua 1,7 euron hintaan, eli tämä kauppahinta on 267 miljoonaa. Ja jos mietitään pelkästään tätä summaa, että nyt ne saa ne 267 miljoonaa euroa, niin tällä ei ihan hirveän montaa päivää vielä tuota bisnestä pyöritetä, jos ne tekee 50 miljoonan euron päivätappioita. Mutta tuossa videon käsikirjoitushetkellä Uniperin osake noterattiin pörssissä 8,3 euron hintaan ja se oli jopa 20% laskussa tossa kohtaa. Eli aikamoisella alennuksella Saksa pääsee ostelemaan tämän firman osakkeita ja kyllä tämä tilanne näkyy selkeästi Uniperin osakkeessa. Nyt maanantaina tämän osakkeen lasku on jatkunut, tänään ollaan menty 8% alaspäin ja tällä hetkellä osake noterataan pörssissä vaan 6,9 euron hintaan. Eli kovaa vauhtia ollaan menossa kohti sitä Saksan maksamaa hintaa tästä firmasta. Ja tämä on myös iso ongelma, tämä Uniperin osakkeen lasku, nimittäin se, että Fortum omistaa siitä osuuden, niin myös se Fortumin osakkeiden euromääräinen lasku näkyy myös tuloksessa. Ja joudutaan pienentämään sitä niiden omistusta euromääräisesti. Ja suoraan sanottuna mä en ole ihan satavarma, että miten tämä näkyy siellä vaikka kvartaalituloksissa, mutta tämä tulee vaikuttamaan Fortumin tulokseen, että tämä Uniperin osake tulee alaspäin. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tämä 267 miljoonaa ei riitä vielä mihinkään, niin tämän osuuden ostamisen lisäksi Saksa varautuu tarjoamaan Uniperille 7,7 miljardia euroa rahoitusta ja valmistautuu tarjoamaan myös lisäapua, jos tämä raha ei riitä. Tämän lisäksi myös Saksan valtion omistama pankki
KF W tarjoaa Uniperille lisäapua 7 miljardin euron edestä. Ja tämä tehdään sillä tavalla, että tämä pankki nostaa aiemmin myönnetyn lyhytaikaisen valmiusluoton määrää 2 miljardista eurosta 9 miljardiin euroon. Mulle ei ihan tullut selville, että millaisilla ehdoilla Saksan valtio tarjosi tämän 7,7 miljardia euroa, kun sitten taas tämä toinen on selkeästi lyhytaikainen valmiusluotto, mikä on semmoinen, mikä täytyy maksaa tietenkin takaisin. Ja vaikka laina onkin sellainen, mikä auttaa tätä pyörimään eteenpäin, niin toki se myös painaa firman tulosta tosi pitkään. Nämä on tosi isoja summia, millaisia määriä nyt ne esimerkiksi saa lainaa. Koska myös se Fortumin antama laina alkuvuodesta on laina, eli sekin täytyy jossain kohtaa maksaa Fortumille takaisin. Tämän lisäksi Saksan hallitus valmistautuu myös ottamaan käyttöön mekanismin, jonka avulla Uniper voi 1. lokakuuta alkaen siirtää 90% nousseista kaasukustannuksista asiakkaidensa maksettavaksi. Ja niin kuin mä mainitsin aiemmin, niin tämä oli tosi iso tekijä siinä, että Uniper tekee näin isoja tappioita, koska niillä ei ole ollut mahdollisuus siirtää niitä kaasukustannuksia asiakkaiden maksettavaksi, koska ne on tehnyt sopimuksia tietyllä hinnalla. Ja no, se on teidän oma ongelma, kun te olette myynyt sitä halpaa kaasua ja nyt se on kallista se kaasu. Mutta nyt Saksa ymmärtää sen, että ne ei voi antaa tämän yhtiön mennä nurin. Saksa tarjoaa rahoituksen tässä kohtaa ja on valmis antamaan sitä lisää, jos ne tappiot nousee yli 7 miljardiin euroon. Mutta tärkein kysymys nyt tähän loppuun, eli onko suomalainen veronmaksaja nyt pelastettu? Eli nyt kun tämä pelastuspaketti on saatu aikaiseksi, niin voiko Suomen valtio ja veronmaksajat huokaista helpotuksesta, että nonni, nyt on Uniper-ongelmat hoidettu ja Saksa kantaa vastuunsa tästä hommasta, koska Saksa tulisi kärsimään siitä reippaasti eniten, jos Uniper kaatuisi. Mutta tosiaan Fortum ei joudu tässä kohtaa vielä maksumieheksi lisäkulujen kattamisessa, mutta Uniperin tulos tulee vaikuttamaan Fortumin tulokseen myös jatkossa. Ja niin kuin mä aiemmin mainitsin, niin tällä on todennäköisesti vaikutusta yhtiön jakamiin osinkoihin, joista Suomen valtio on saanut miljardeja viime vuosina. Ja tämän lisäksi, jos ongelmat jatkuu ja muun muassa Venäjä kiristää kaasutoimituksia Eurooppaan entisestään, niin lisäavun tarve Uniperille voi ehdottomasti tulla vielä tarpeeseen. Ja vaikka Saksa tarjoaakin lisärahoitusta ton 7,7 miljardin lisäksi, niin Fortum suurimpana omistajana on myös vastuussa näistä asioista. Eli voi hyvin olla, että ongelmien jatkuessa myös Fortumia pyydetään avaamaan niiden pääomia ja siirtämään niitä tonne Uniperille, mikä sitten tietenkin heikentää Fortumin nykyistä tilannetta. Ja energian hintojen nousu ei todellakaan ole ollut Fortumillekaan mitään kivaa aikaa. Nekin on joutunut tekemään isoja alaskirjauksia Venäjän bisneksestä ja joutuu nyt ostamaan erilaisia energiamuotoja muualta, kun sen tuominen Venäjältä on ilmeisesti ainakin suurimmaksi osaksi keskeytetty esimerkiksi tänne Suomeen. Eli siis perjantaina saatu pelastuspaketti on hyvä paketti tässä kohtaa, ja tää oli hyvä päätös nyt loppujen lopuksi niin kuin Suomelle, koska Fortum on jo antanut ison lainan sinne, niin tässä kohtaa Saksa sitten suostuu ottamaan isomman vetovastuun tästä tilanteesta, koska Saksa ymmärtää sen, että tämä on niille tosi paljon isompi ongelma kuin esimerkiksi suomalaisille, jos Uniper tulisi kaatumaan. Mutta saa nähdä, että miten pitkälle tämä pelastuspaketti Uniperin vie ja missä kohtaa Saksa joutuu avaamaan uudelleen oman rahakirstunsa. Ja sitten jos Saksa joutuu avaamaan sen rahakirstunsa uudestaan tänä vuonna esimerkiksi, niin saa nähdä, että miten pitkälle Saksa on valmis kannattelemaan tätä yritystä ilman, että saadaan Fortumilta tai Suomen valtiolta jotain tukea tälle firmalle. Ja pelastuspaketin julkaisun jälkeen Uniperin osake nousi hetkellisesti sekä Fortumin osake nousi hetkellisesti, mutta niin kuin mä sanoin, niin Uniperin osake laski perjantaina ainakin 20% ja tänään ollaan 8% miinuksella, minkä lisäksi perjantaina myös Fortumin osake lähti ainakin 4% laskuun tässä käsikirjoitushetkellä sekä nyt maanantaina tässä kuvaushetkellä niin ollaan jo 7% miinuksella. Eli tosiaan sijoittajat on ymmärtänyt, että vaikka tämä olikin hyvä tämä pelastuspaketti, niin voi hyvin olla, että tämmöisiä paketteja joudutaan tekemään lisää ja tulee olemaan pitkä prosessi, että saadaan Uniper taas kannattavaksi ja että Fortum pystyy pyörittämään yhtiötään silleen, että sieltä voidaan esimerkiksi jakaa osinkoja ulos. Ja mä en itse omista Fortumia tai Uniperia suoraan, en omista kummankaan osakkeita, mutta Fortum kuitenkin kuuluu OMXH25-indeksiin ja tämä on se indeksi, mihin esimerkiksi Nordnetin indeksirahasto Suomi on aiemmin sijoittanut. Kesällä tehtiin uudistus, minkä mukaan Nordnetin indeksirahasto sijoittaa nykyään ESG-indekseihin ja sijoitetaan siis myös OMXH25 ESG-indeksiin. Ja tämän päätöksen myötä tuolta indeksistä lähti Fortum sekä Neste. Eli siis
Kesäkuussa tuolta indeksirahastosta on otettu pois Fortum, eli nykyään mulla ei ole enää hajautusta Fortumiin edes ton indeksirahaston kautta, eikä ole kenelläkään muullakaan, ketkä sijoittaa tuohon indeksirahasto Suomeen. Ja suoraan sanottuna, mä oon aika tyytyväinen tässä kohtaa, että toi ESG-päätös tehtiin, vaikka monien mielestä se olikin iso muutos, että sieltä yhtäkkiä napataan kaksi yhtiötä pois, ja sinne tilalle tuli Metsä Board sekä Tokmanni. Mutta sellainen tiivistys tilanteesta tällä kertaa. Pelastuspaketti on nyt saatu julkaistua, ja tämän avulla tilanne toivottavasti paranee, mutta aika tulee näyttämään. Kerro ihmeessä kommenteissa sun omia ajatuksia tästä aiheesta, kerro omistatko sä Fortumia tai Uniperia ja kerro mitä sä oot ajatellut tehdä niille sijoituksille, jos sä omistat niitä. Pistäkää sen lisäksi myös alhaalta tykkäysnappi pohjaan ja kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt ja käykää nappaamassa se ilmainen osake tuolta descriptionista. Mutta sellainen video tällä kertaa, me nähdään ensi videossa tyypit.